Etävastaanotosta puhuvat kaikki, mutta riittääkö puhelu tai videoneuvottelu luotettavan diagnoosin tekemiseen? Luottavatko potilaat ja lääkärit ylipäätään videopuhelun kautta tuotettuun diagnostiikkaan? Etävastaanotto työpaikoilla, vanhusten kotihoidossa, kouluissa tai lapsiperheiden arjessa kotisohvilla on houkutteleva ajatus. Mutta miten tarkan diagnoosin ja hoitosuunnitelman voi saada ilman perinteistä lääkärikäyntiä? Vastaus on Tytocare. Se on palvelukokonaisuus, jonka avulla terveydenhuollon ammattilaiset voivat suorittaa luotettavan etädiagnosoinnin sydänäänistä, keuhkoista, nielusta, korvista, vatsasta, ihomuutoksista ja ruumiinlämmöstä. Tytocare-sovelluksen kautta lääkäri voi hallita koko etäyhteydessä tarvittavaa kokonaisuutta, ohjata diagnoosin tekemistä sekä tallentaa potilastietoja. Tytocare vie etäyhteyden kautta tehtävät diagnoosit uudelle tasolle. Kustannussäästöjen lisäksi se kuormittaa terveydenhuoltoamme vähemmän ja on potilaalle helppo sekä turvallinen tutkimustapa. Tytocare. Etälääkärin vastaanotto missä tahansa, milloin tahansa, nopeasti ja luotettavasti.